Hyvää huomenta. Ensimmäisenä tämmöinen maaginen kysymys, kuuluuko ääni linjojen päähän? Josko joku... Joo, kuuluu kyllä viesti. No, kyllä kuuluu. Hyvä. Hyvää huomenta minun puolesta ja tervetuloa Pohjois-Pohjanmaan pelastuslaitoksen ja Pohjois-Suomen kiinteistöliiton yhteistyössä järjestämään webinaari, joka käsittelee siis paloturvallisuuden itsearviointia vuoden 2024 tehtävistä, mitä pelastuslaitos tekee, ja ihan lyhyesti sen verran pelastustoimesta, että miten nykypäivänä ollaan organisoitu, niin ollaan yksi toimialue Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueella. Minä olen Mika Haverinen ja vastaan pelastustoimen vastuulla olevasta onnettomuuksien ehkäisystä ja varautumisesta sekä väestösuojelusta. Webinaari on ensimmäinen laatua, jonka pelastuslaitos järjestää, ja tämä on siis meillekin uusi avaus alueen asukkaiden ja toimijoiden tavoittamiseen. Ja meillä on tässä minun lisäksi mukana paloinsinööri Pentti Ukkola, valmiuspäällikkö Urho Karppinen ja moderaattorina toimii täällä paloinsinööri Jarkko Heikkinen. Näillä avaussanoilla siirrytään varsinaiseen asiaan ja katsotaan vähän tämän webinaarin sisältöä, ja tarkoitus on siis käsitellä tätä paloturvallisuuden itsearvioinnin tarkoitusta ja toteutusta ja väestösuojelmisen periaatteita sekä väestösuojien kunnossapidon ja sitten Oulun kaupungin alueella olevien vanhojen väestösuojien oikeastaan käytänteisiin liittyviä asioita. Webinaari tosiaan nauhoitetaan ja tallenne tulee nähtäville sitten tuonne pelastuslaitoksen YouTube-kanavalle ja materiaali toimitetaan sitten ilmoittautumisen yhteydessä annettuun sähköpostiosoitteeseen. Kysymyksiä saatiin aika mukavasti ennakkoon, voisiko sanoa jopa, että reilusti, ja kiitokset näistä, ja pyritään tässä esityksen aikana käsittelemään näitä vastauksia niihin tai löytämään vastauksia niihin, ja itsearviointiin liittyviä kysymyksiä ja kommentteja on mahdollista esittää tuolla chat-palstalla koko webinaarin ajan, joihin pyritään vastaamaan. Ja meillä on vastaajina tähän varsinaiseen paloturvallisuuden itsearviointiin ja väestösuojeluun liittyvinä asioina pelastuslaitoksen edustajat, ja sitten jos jotain sellaista on, mihin Kiinteistöliitto pystyy vastaamaan, niin Johanna Laitala sitten vastaa niihin. Ja jos kaikkiin ei ehditä vastaamaan tämän webinaarin aikana, niin pyritään toimittamaan vastauksia sitten osallistujille webinaarin jälkeen. Kiitoksia minun puolesta ja siirrän puheenvuoron Pentti Ukkola. Joo, hyvää maanantaita minunkin puolestani, ja tosiaan nimi on Ukkolan Pentti ja paloinsinöörinä työskentelen valvonnan ja varautumisen vastuualueella, ja tämä mun puheenvuoro lyhyesti valottaa tämä paloturvallisuuden itsearviointia. Sen verran itsestäni, että tuossa huomasin, että mulla taitaa olla 40-vuotis taiteilijajuhla tässä ensi kuussa tässä, kun tulin pelastuslaitokselle töihin, ja tosiaan siinä 40 vuoden aikana on tämä pelastusala muuttunut, niin kuin tämä onnettomuuksien ehkäisy, ja tavallaan sen tiimoilla, ja sen takiapa tässäkin nyt ollaan, että on tavallaan perinteiset valvonnan ja palosyynitavat on muuttunut, ja senhän on tietenkin aiheuttanut tai edesauttanut tämä tietotekniikan kehitys, joka on mahdollistanut tämänkin tapaisen valvontamuodon. Sehän on pelastuslain, joka 2011 muuttui, niin perusteella yksi valvonnan muoto, millä pelastusviranomainen toteuttaa sitä valvontatehtäväänsä. Ja tämän paloturvallisuuden itsearvioinnin tarkoituksena on nimenomaan selvittää pelastuslain 2. ja 3. luvun määräysten noudattamista ja toteuttamista toiminnanharjoittaja- ja rakennuksen omistajan hallitsemissa tiloissa. Jos seuraava dia, kiitos. Tämä itsearviointi on tänä vuonna rajattu sillä tavalla, että pääpaino ja fokus on meillä nyt tässä asuinrakennuksissa, joissa on väestönsuoja, eli rivi- ja kerrostalot, jotka vanhan lain mukaan 604 oli velvollisia väestönsuojan rakentamiseen, niin nämä on nyt tällä meidän tässä itsearvioinnin kohteena. Kohteita on noin 400
tosi rakennuksia on huomattavasti enemmän. Ja me painiskellaan näiden rakennusrekistereiden kanssa siinä, että meillä on aina pientä epävarmuutta niistä, koska me ollaan oikeastaan aina riippuvaisia muiden laatimista rekistereistä. Mutta yhtenä tämänkin tavallaan toivottavasti tuloksena on se, että me saamme näitä omia rekistereitä myöskin ajantasaisemmiksi. Ja kiitos, seuraava. Ja tosiaan tämä toteutetaan WebPropol-kyselynä. Ja tästä lähetetään linkki rakennuksen omistajan ilmoittamaan osoitteeseen ensisijaisesti sähköpostilla. Ja meillä on tietolähteenä yritys- ja yhteisötietojärjestelmä. Ja tosiaankin ollaan tiedostettu se ja on tiedostettu, ja oikeastaan meillä on kokemus jo kerran tästä tämmöisestä tämän tyylisestä tuolla Jokilaaksojen puolella, ja tosiaan sielläkin senkin kokemuksen perusteella tiedostetaan se, että joillekin isännöintitoimistoille saattaa tulla tosi paljon ja runsaasti näitä vastauspyyntöjä. Ja koska tuommoisestakin määrästä puhutaan yli 4000, niin on ihan todennäköistä, että vanhentuneista tiedoista tai muusta syystä johtuen näitä menee väärille tahoille, ja niistä me tietenkin pyydetään, että ilmoitettaisiin meille, jotta ne löytäisi sitten oikeisiin osoitteisiin. Ja aikataulusta sen verran, että tietyllä tavalla tiukka, että jo toukokuun aikana yritetään saada näitä kyselyjä matkaan. Ja voi olla, että juuri tuosta edellä mainitusta seikasta johtuen, niin kun oikaistaan näitä ja että kyselyt löytyy oikeisiin osoitteisiin, ne tulevat ehkä myöhemminkin. Mutta vastausaikaa on meidän mielestä ihan aika runsaastikin, eli tuonne syyskuun loppuun asti. Ja siihen mennessä tosiaankin toivotaan ne vastaukset meille, sillä me sitten sen jälkeen analysoimme ne ja todennäköisesti myös kun analyysin perusteella päätetään, että mihin joudutaan tai teemme kohdekäyntiä tai perinteistä valvontaa, niin myöskin otamme myöskin nämä, jotka eivät ole palauttaneet, niin tarkasteluun. Ja vaikka seuraavan dian. Ja tosiaan niin tähän liittyen me emme tästä itsearvioinnista peri maksua, mutta sitten taas tästä, jos meillä tulee tämä jälkivalvontaa, niin niistä me peritään tämä 103,35 € maksu. Ja me emme määritä sitä, kuka näihin meidän kysymyksiin tai lomakkeisiin vastaa, kuka ne täyttää, mutta toivotaan tietenkin, että niitä ei ulkoistettaisi, ja jos ulkoistettaisiin, niin kuitenkin se prosessi olisi sillä tavalla taloyhtiö ja niin sen organisaation hallussa, että tavallaan se ei kävisi niin kuin edellisellä kerralla saattoi muutaman kerran, ja tulikin meille tieto siitä, että taloyhtiön hallinnossa mukana olevat henkilöt eivät juurikaan olleet edes kuulleet, että tämmöinen itsearviointi on suoritettu heille. Eli olisi erittäin tärkeää, että taloyhtiön hallintokin olisi mukana tässä itsearvioinnissa. Ja tätä itsearviointiahan on ollut 2011 pelastuslain uudistuksen jälkeen aika laajasti ja taajasti Suomessa, ja siitä on tehty tutkimuksiakin, ja tutkimusten perusteella sitä niin sekä pelastuslaitokset että kiinteistöjen omistajat pitävät hyvänä tapana toimia. Onnettomuustilastot ovat laskussa, mutta tietenkään ei ole sellaista kattavaa tutkimusta tehty, että mikä tällä itsearvioinnilla, mikä merkitys sillä on näihin onnettomuus- ja henkilövahinkojen vähenemiseen. Ja on myöskin tutkimusten perusteella tultu siihen tulokseen, että
asiakkaat jopa kokevat tämmöisen itsearvioinnin positiivisempana kuin pelastusviranomaiset, johtuneen varmaan, että me ollaan aika vanhoillinen laitos ja niin kaiken uuden ottaminen saattaa olla aina pikkusen, niin että ei niin olla ensimmäisenä aina uutta käytäntöä ottamassa, mutta itse mulla on kokemus tästä itsearvioinnista ja se on siinä mielessä positiivinen, että tässä itsearvioinnissa me saamme tosi paljon kerättyä sähköistä aineistoa ja sen perusteella voidaan analysoida aika paljonkin tätä meidän valvontakenttää tällä asuinrakennuspuolella. Oliko vielä Lioja? No niin, mä nyt oman osani kävin läpi ja lyhykäisyydessään vähän motivoin tätä itsearviointia ja mielelläni vastaan myöskin heränneisiin kysymyksiin. Ja jos ei, niin ainakaan käsiä mä en näe. Näkeekö Urho, onko tullut tähän hetkeen? Ei ole tainnut tulla. Ei ole tullut. Okei, no niin, Urho, ole hyvä. Kiitokset Pentti. Tosiaan Karppisen Urho ja ET-valmiuspäällikkönä tässä Pohjois-Pohjanmaan pelastuslaitoksella. Ja olen nyt hieman näitä väestönsuojaamisen periaatteita ikään kuin taustaksi tähän väestönsuojien valvontaan liittyen. Meillä on ikään kuin kaksi pääasiallista keinoa väestön suojaamiseen mahdolliseen aseelliseen hyökkäykseen aikana, ja niistä ensisijainen on suojautuminen. Ja siinä meillä on useita vaihtoehtoja, ensisijaisesti niin sanottuun omaan väestön suojaan, joiltain osin yleiseen väestön suojaan, ja sitten viimesijaisena tilapäissuojaan tai sisätiloihin. Ja kun toinen kokonaisuus on sitten evakuoinnit. Ihmiset osaltaan evakuoituisi varmasti tuollaisessa tilanteessa omatoimisesti, mutta sitten evakuoinnit ikään kuin määrättynä pelastuslain tai valmiuslain nojalla tulisi varmuudella jossain määrin kysymykseen. Koko Suomessa väestönsuojia on vuonna 2022 ollut noin 50 500 ja yhteensä niissä on suojapaikkoja vajaat 5 miljoonaa. Pohjanmaalla vastaavat määrät on noin 4 000 väestönsuojaa ja noin 300 000 suojapaikkaa. Ihan jokaiselle maakunnan asukkaalle väestönsuojapaikkaa ei siis ole. Pääosa näistä suojista on asu- ja liikekiinteistöjen yhteydessä ja tietystikin taajaan rakennetuilla alueilla. Tähän vaikuttaa myös aiemmat säännökset kovin voimakkaasti. Mutta yleisesti ottaen pientaloalueilla, omakotitaloalueilla ynnä muilla näitä suojia ei juuri ole. Väestönsuojat tietysti suojaa laajasti erilaisilta vaikutuksilta, keskeisimmin tietysti räjähdys- ja sirpalevaikutukset. Väestönsuojan suojautumiseen tai väestönsuojan käyttökuntoon saattamiseen oikeammin on 72 tuntia aikaa siitä hetkestä, kun tehdään päätös, että ne täytyy käyttökuntoon saattaa. 72 tuntia on verrattain lyhyt aika, mikä johtaa siihen, että se käyttöönotto on välttämätöntä suunnitella etukäteen. Se tapahtuu pelastussuunnitelman velvollisissa taloyhtiöissäkin luonnollisesti osana sitä pelastussuunnitelman laatimista. Lisäksi keskeinen seikka on tietysti varmistaa se, että väestönsuojalaitteiden käyttöön perehtyneitä henkilöitä on. Päivänselvää on se, että esimerkiksi kiinteistönhoitaja, joka sitä tavanomaista ylläpitoa suorittaa, ei ole siellä kiinteistössä väestönsuojaa tarvittaessa käyttökuntoon saattamassa. No itse väestönsuojiin suojaudutaan sitten erikseen käskettäessä mahdollisia tilanteita tuollaisen aseelliseen hyökkäykseen uhan aikana tai itse sen hyökkäyksen aikana voisi olla ilmahyökkäykseltä suojautuminen tai sitten, jos meillä olisi ydinaseen käytöstä aiheutunut voimakas säteilylaskeuma. Normaalioloissa on tietysti huomattava, että yleinen vaaramerkki kehottaa suojautumaan sisätiloihin eikä väestön suojaan. No yleisistä väestönsuojista hyvin lyhyesti. Pohjois-Pohjanmaalla niitä on ainoastaan Oulussa ja kapasiteetti on asukasmäärään nähden hyvinkin pieni. Poiketaan tässä suhteessa esimerkiksi pääkaupunkiseudusta, jossa yleisiä väestönsuojia on hyvinkin suurelle osalle asukkaista. No, mitä tulee siihen yleisen väestönsuojan käytettävyyteen, niin on nähty Ukrainastakin, että väestönsuojan suojautumiseen olisi ikään kuin pahimmillaan aikaa vain muutamia minuutteja, mistä seuraa tietysti sitten se, että väestönsuojan täytyy sijaita hyvin lähellä. Ja tästä johtuu käytännön seikka, että yleiset väestönsuojat ei ole ensisijainen ratkaisu sellaisten henkilöiden suojaamiseen, jotka asuu väestönsuojattomassa rakennuksessa.
Meillä on joitakin yksittäisiä poikkeuksia tähän, eli että joidenkin rakennusten asukkaat suojautuukin kuitenkin lähellä olevaan yleiseen väestönsuojaan, mutta tällaisten rakennusten omistajia informoidaan sitten erikseen. Meillä oli tullut joitakin ennakkokysymyksiä liittyen näihin yleisten väestönsuojien tietoihin, niin niiden tietoja me ei enää yleisesti julkaista. Pidetään siis ei julkisena tätä tietoa. Siinä ensimmäisellä dialla olikin viittaus näihin tilapäisiin väestönsuojiin ikään kuin toissijaisena suojautumistapana. Valmiuslain säätelyn nojalla voidaan kiinteistöjen omistajat velvoittaa rakentamaan tilapäisiä väestönsuojia. Eli tämä käytännössä rakennetaan sitten rakennuksessa soveltuvimpiin mahdollisiin paikkoihin, esimerkiksi kellaritiloihin. Käytännössä nämä tulisi kysymykseen esimerkiksi kerros- ja rivitaloissa, joissa ei ole sitä varsinaista väestönsuojaa, mutta nämä olisi myös käytännössä se ainoa tapa, mikä omakotitaloihin voitaisiin toteuttaa. Selvää tietystikin on, että tämmöinen tilapäinen väestönsuoja ei ominaisuuksiltaan vastaa varsinaista väestönsuojaa, mutta se antaa huomattavasti ikään kuin tavanomaisiin sisätiloihin suojautumista paremman suojan. No sitten konkreettisemmin tähän itsearviointiin liittyen väestönsuojien kunnossapidosta. Sisäministeriö julkaisi selvityksen, tuoreen sellaisen, jonka mukaan yleisesti ottaen 90 väestönsuojasta suojaisi tavanomaisten aseiden vaikutuksilta. Tilanne vaikuttaa varsin hyvältä. Ongelma on kuitenkin se, että asuinrakennusten osalta tuo tilanne on huomattavastikin keskimääräistä huonompi, ja asuinrakennuksissa tyypillisesti on paljon puutteita, jotka ei olisi korjattavissa sen 72 tunnin aikana, mitä se käyttöönotto voi ottaa. Kun samaan aikaan huomioidaan se, että asuinrakennusten väestönsuojien merkitys on pelastuslaitoksen näkökulmasta hyvin keskeinen tapa suojata alueen väestöä, on määritetty siitä syystä sitten tämä väestönsuojat osaltaan tämän itsearvioinnin painopisteiksi. Lyhyesti väestönsuojalaitteiden tarkastusta ja huoltoa koskevista velvoitteista. Tämä voitaisiin jakaa kahteen osaan, josta tietyllä tapaa keskeisempi, olennaisempi sen väestönsuojan kunnossapidon kannalta on tämä säännöllisesti vuoden tai 2 välein suoritettava laitteiden valmistajien antamien ohjeiden mukaiset tarkastukset ja huollot, joka johtuu suoraan pelastuslain 12 pykälän kunnossapitovelvoitteista. Ja tämä nyt on tietysti sitä, mikä tyypillisesti suorittaa kiinteistönhoitaja tai sen voi tehdä väestönsuojahoitaja ja niin edelleen. No nyt sitten se, mihin meidän huomio tässä paloturvallisuuden itsearvioinnissa kiinnittyy, on tämä 10 vuoden välein suoritettava tarkastus ja huolto, jolla varmistetaan sitten laitteiden toimintakuntoa. Asetus, jonka perusteella tämä tulee suorittaa, niin on tuossa nimettynä, nimi on pitkä, pykälä mainittuna. Mutta tässä keskeistä on se, että paitsi että tehdään tarkastukset laitekohtaisesti ja tietysti siitä merkinnät tarkastuspöytäkirjaan, niin todetaan myös ikään kuin se, voisiko sanoa, että väestönsuojan toimintakunto yhtenä kokonaisuutena tiiveyskokeella. Tuosta mainitusta momentista johtuu velvoite toimittaa meille pyydettäessä pöytäkirja siitä viimeisimmästä tarkastuksesta, ja tämä pyyntö sisältyy tähän paloturvallisuuden itsearviointiin. Emme siis halua selvityksiä siitä valmistajan antamien ohjeiden mukaisten tarkastusten ja huoltojen suorittamisesta, vaan nimenomaan tästä ikään kuin 10 vuoden välein suoritettavasta tarkastuksesta ja huollosta, joka sisältää sen tiiveyskokeen. Huomattavaa, että vastuu kunnossapidosta, väestönsuojan kunnossapidosta siis on rakennuksen omistajalla, ellei muuta ole sovittu. Väestönsuojien osalta, jotka palvelevat useampia taloyhtiöitä, niin tulee perehtyä siihen rasitesopimukseen. No sitten tarkastusten suorittamista puutteiden korjaamisesta lyhyesti. Tullaan osana tätä paloturvallisuuden itsearviointia edellyttämään ja varmistamaan, että väestönsuojan laitteiden tarkastukset suoritetaan, eli tämä niin sanottu 10-vuotistarkastus. Ja jos sitä ei viimeksi kuluneen 10 vuoden aikana ole suoritettu, tulisi se suorittaa oma-aloitteisesti siten, että se tarkastuspöytäkirja kyetään siihen syyskuun loppuun mennessä sitten osana tätä muuta kyselyyn vastaamista suorittamaan. Tietysti uusissa taloyhtiöissä, jos rakennus on rakennettu alle 10 vuotta sitten, niin sitä tarkastusta ei vielä tarvitse tehdä. Yhtä lailla edellytetään, että väestönsuojissa ei ole olennaisia rakenteellisia puutteita. Eli jos on puutteita vaikka sen suhteen, että se väestönsuoja ei läpäise tiiveyskoetta, niin ne tulisi myös korjata
olennaisiin rakenteellisiin puutteisiin pelastusviranomainen joutuu tietysti puuttumaan. Niin, jatketaanpa sitten tästä Oulun kaupungin alueella olevista näistä niin sanotusta C59-luokan väestösuojien kunnossapitoon liittyvistä haasteista. Tosiaan Oulun kaupungin rakennusvalvonta ja Oulun Koillismaan pelastuslaitoksen edustajat on joskus tuossa 2000-luvun alkupuolella soveltaneet linjausta, jonka mukaan C59-luokan väestösuojien ylläpidosta voitaisiin luopua. Ja tästä on johtanut mahdollisesti siihen, että joitakin taloyhtiöitä, joissa tämä vanha suoja on, niin nämä on voitu jättää hoitamatta ja jättää oma onnen nojaan tai sitten ottaa johonkin muuhun käyttöön tai jotain muuta vastaavaa. Tämä koskee siis rakennuksia, joihin on rakennuslupa myönnetty vuosien 1959 ja 1963 välillä. Sen voisi todeta, että mennään vaan seuraavaan. Sen voisi todeta, että pelastuslaissa säädetyssä väestösuojien kunnossapitovelvoitteesta tämmöistä vapauttamispäätöstä ei ole yhdelläkään viranomaisella, ja sitä väestönsuojan ylläpidon velvoitteista vapauttaa käytännössä vain ja ainoastaan rakennuksen purkaminen. Tämä turvallisuusympäristö esimerkiksi tämän Venäjän Ukrainassa käymän sodan myötä on muuttunut perustavaa laatua olevalla tavalla, ja tämän perusteellakin kaikki väestösuojat on lain mukaan tullut pitää aina kunnossa, mutta nyt se on aivan ehdottoman välttämätöntä senkin vuoksi, että meillä olisi näitä suojapaikkoja sitten kaupunginkin alueella riittävästi. Kiitoksia osallistumisesta. Meillä olisi tässä ihan hyvin aikaa. Nyt ei ole tuonne chattiin tullut ensimmäistäkään kysymystä, mutta toki niitä voi lähettää meille sitten myöhemminkin. Tässä on yhteystiedot, mistä meitä tavoittaa, mutta jos nyt on jotain nopeaa mielen päällä, niin voisi tuohon chattiin ottaa tai sitten ihan puheviestinnällä. Tuossa näytätkö juurikin tuolla. Väestösuojat ovat normaalitilanteen aikoina varustettu yleensä, niin karkas tuolta, mä otan tuon oman ruutuun tuon näkyville irtainvarastoksi tai opetustiloiksi. Kyllä, tämä pitää paikkaansa ihan rakennuslupien ja yleisen käytännön mukaisesti. Eli kaipaisivat yleistä ohjetta, miten väestönsuojan muuttamiseen normaalikäytöstä väestönsuojakäyttöön tulisi ennakolta varustautua. Onko olemassa sellaista ohjetta? Joo, tämä on hyvä kysymys. Ratkaistava ongelma on esimerkiksi tämä irtainvaraston tyhjentäminen, ja tämä on juurikin näin. Tämä on semmoinen osa pelastussuunnitelmaa, joka tulisi huomioida. Eli kun asuinrakennukset ja tai sanotaan, että asunto-osakeyhtiöt ja myöskin muut kiinteistöt ovat velvollisia laatimaan tiettyjen perusteiden täytettyä niin tämän pelastussuunnitelman, ja erityisesti ne rakennukset, joissa on väestönsuoja muussa käytössä kuin valmiina suojakäyttöön, niin tämä tulee suunnitella taloyhtiössä, että mitenkä tämä toteutetaan. Eli asunto-osakeyhtiö, missä itse asun, niin meillä se asia on suunniteltu sillä tavalla, että jokainen huoneiston haltija on velvollinen tyhjentämään irtaimistovarastonsa omaan huoneistoonsa tai sitten parvekkeilleen tai mihin se nyt sitten siinä tilapäisesti sitten materiaali varastoidaankaan, ja sitten taloyhtiö tietysti vastaa niistä yleisistä suojan käytössä olevissa vaikkapa polkupyörätelineistä ja tämän tyyppisistä asioista, että se suoja saadaan omaan käyttöön. Tämmöistä varsinaista ohjetta siihen ei ole olemassa, mutta varmaankin pelastuslaitos joutuu harkitsemaan, että kun pelastussuunnitelmaa ohjeistetaan, niin että tuleeko meidän sitten tähän asiaan tämmöisiä muutamia esimerkkejä ottaa matkaan. Niin, siellä on sitten
Mitä tarvikkeita väestönsuojasta tulee löytyä? Siellä on tietysti näihin käymälöihin liittyviä, kuivakäymälöihin liittyviä asioita, sitten veden säilytykseen ja sitten näitä erilaisia suojan työkaluja ja näin poispäin. En tähän hätään löydä sellaista listaa, minkä pystyisin tässä näyttämään, mutta toimitetaan semmoinen käypäinen lista tuossa sitten materiaalin mukaan. Joo, todettiin, että Oulussa ei ole riittävästi yleisiä väestönsuojia. Onko suunnitelmia uusien väestönsuojien rakentamisesta? Tilannehan on tällä hetkellä se, että laki ei velvoita kuntia näitä rakentamaan, ja siinä suhteessa Oulussa ei meidän tiedossa ole uusia suunnitelmia yleisten suojien rakentamiseen. Mutta se, että pelastuslaki on menossa uusiksi tässä lähivuosien aikana, jää mielenkiintoiseksi nähdä sitten, että tullaanko siinä ottamaan sitten kantaa laajemmin näihin yleisten suojien rakentamisvelvoitteeseen. Sitten ei omaa väestönsuojaa, tarvitseeko tehdä mitään ilmoitusta, ala siis 554. Jos tämä tavoittaa tämä kysely teidät, niin se paloturvallisuuden itsearviointihan voidaan siitä huolimatta tehdä. Eli tarkoittaa sitä, että muilta osin kuin väestönsuojaa koskeviin kysymyksiin tulisi vastata, mutta tämä nyt on pyritty rajaamaan tämä kysely niin, että tämä ei lähtisi näille alle 600 neliöisille yhtiöille lainkaan, mutta jos syystä tai toisesta tulee tässä vaiheessa, niin silloin voi aivan hyvillä mielin vastata siihen. Mutta tosissaan sitä väestönsuojaa ei ole, niin siellä tietysti voi sitten ottaa kantaa, että onko rakennuksessa mahdollisesti tilapäiseen suojaan tai tilapäisen suojan rakentamismahdollisuutta tai tämän tyyppisiin asioihin. Ja jossain vaiheessa me tavoitellaan myös näitä pienempiä yhtiöitä, sitten jos tätä väestönsuojaa ei ole, niin tämmöisen yleisen paloturvallisuuden itsearvioinnin kautta, siis samalla periaatteella kuin nyt, mutta tietysti sitten nämä väestönsuojaan liittyvät kysymykset ovat huomattavasti vähäisempänä. Ja sitten siellä oli kysymyksiä, millä nimellä löytyy YouTubesta tämä webinaari, se osoite varmaan tulee tuossa postin mukana. Meillä on vuonna 1956 valmistunut taloyhtiö, jossa on vanha väestönsuoja. Edellinen isännöitsijä totesi vuonna 2022, ettei väestönsuojaa tarvitse ylläpitää ja meiltä mennään yleiseen väestönsuojaan. Mikä on ohjeenne meille? Eli jos rakennuksessa on väestönsuoja, niin periaatteessa kaikki suojat, myös nämä kaikkein vanhimmat, ovat ylläpitovelvoitteen piirissä ja ne tulisi saattaa siihen kuntoon, kun ne on rakentamisen aikana olleet. Toki on ymmärrettävää, että nämä vanhimmat suojat eivät täytä niin kaikkein kovimpia vaatimuksia suojalle, mutta kyllä ne nyt kuitenkin sirpalesuojana ja tarkoittaa siis perinteisten aseiden vaikutukselta paremmin suojaa kuin ei olisi minkäänlaista väestönsuojaa. Eli suosittelen ylläpitämään suojan tai saattamaan suojan kohtuulliseen kuntoon, mutta se on päivänselvää, että siellä nämä vanhimmat suojat saattavat olla varustettu esimerkiksi hiekkasuodattimella ja millä ilma suodatetaan sinne tilaan, niin on selkeää, että nämä eivät tietysti kaikkia mahdollista suodata samalla tavalla kuin nämä nykyaikaiset suodattimet. Mutta se on sitten taloyhtiön oma asia, että jos haluaa kunnostaa ja parantaa sitä niin myös aikakauden suojaa paremmaksi, mutta emme voi velvoittaa sitä, ellei ole sitten, että tehdään isoja muutoksia ja vaatisi rakennuslupaa. Uuden talon rakentaja velvollinen tekemään alkutarkastukset ja tiiveyskokeet ja pöytäkirjan tarkastuksesta. Joo, siis urakoitsija tai se rakennuttajataho vastaa siihen saakka siitä, että rakennus on luovutettu ja käyttöön otettu ja lopputarkastus pidetty. Ja rakennus, jossa se väestönsuoja on, niin se tulee lopputarkastaa ja siinä yhteydessä myös tämä väestönsuojan lopputarkastus eli katselmus näistä juurikin tiiveyksistä ja materiaaleista ja näin poispäin niin tulee selvitä.
Johanna on tuonne ottanut mukavasti asiaan liittyen, en meinasin sanoa, että kantaa, mutta ehkä antanut vinkkejä, mistä löytyy. Joo, sitten mennään niin hankalaan kysymykseen, että ei ole tässä aikaa lähteä tätä niin kuin jätehuoltoa ja mahdollisen ydinlaskelman tai kemiallisen hyökkäyksen aikana, niin ei pysty tähän tässä yhteydessä vastaamaan kovinkaan tarkasti. Haluaako Urho käyttää puheenvuoroa tähän? Löytyykö meillä tähän? Joo. Tämä on semmoinen, että tämä on hyvin laaja kysymys ja tämä liittyy myös tähän ympäristön terveydenhuoltoon ja tämän tyyppisiin asioihin. Niin emme pysty tässä tilanteessa tähän nyt kovinkaan paljon avaamaan. Katsotaan, että pystytäänkö vastaamaan sitten hieman tarkemmin noissa kysymyksissä. Joo, tässä on vielä näitä kysymyksiä siltä osin, kun näihin on vastaamatta. Täällä on Jarkko kerennyt osaan vastata, niin tarkistetaan vielä sitten niin näitä asioita, ettei jää mihinkään kysymykseen vastaamatta. Niin katsotaan vielä tuolta ihan lopusta, onko jotain semmoista. Joo, asun isossa rivitaloyhtiössä, jossa ei ole väestösuojaa. Miksi ei talo rakennettu 60-luvulla? Milloin suojan rakentamisvelvoitteesta on luovuttu? Siis suojan rakentamisvelvoitteesta ei ole luovuttu missään vaiheessa, mutta aikaisemmin oli kuntia luokiteltu myös sillä tavalla, että kaikissa kunnissa tätä rakentamisvelvoitetta ei syntynyt. Se koski niin sanottuja suojelukohdekuntia niin kuin laajimmillaan tämä väestönsuojan rakentamisvelvoite ja tästä luokittelusta on luovuttu tuossa 2000-luvun puolella kuitenkin, en muista tarkkaa vuotta, ja tämä on yleistetty tämä väestönsuojien rakentamisvelvoite. Eli erityisesti jos on vanhan Oulun kaupungin ulkopuolella niin oleva yhtiö, vaikka on suurikin, niin voi olla, että suojalle ei ole ollut rakentamisvelvoitetta. Hyvä. Täällähän tuli oikein mukavasti kysymyksiä, mutta nyt päästiin näihin viimeisiin kysymyksiin. Me tarkistellaan vielä, että näihin on vastauksia annettu ja oikeastaan seuraavaksi päätellään tämä tilaisuus. Kiitän Pelastuslaitoksen puolesta osallistumisesta ja mielenkiinnosta tätä webinaaria ja webinaariaihetta kohtaan, ja me tosiaan palaamme näihin kysymyksiin myöhemmin, ja kiitokset vielä osallistumisesta. Tilaisuus on päättynyt.